No niin, harjoitusottelu Ketterä Sapko päättynyt hetki sitten täällä Imatra Spa-areenalla. Tasainen ottelu, jonka Sapko lopulta vei lukemin 1-2. Ketterän päävalmentaja Jarno Mensonen, kommentit pelistä. No tietysti 2-1 hävittiin, niin harmittaa. Että kyllä aina niin kuin halutaan, se asen halutaan tuonne vie, että halutaan voittaa nämä pelit. Mutta täytyy ottaa huomioon harjoituspeliä ja tässä reenataan tiettyä juttuja. Kyllä siellä näkyy niitä asioita, mitä on reenattu. Ja siihen peli-ilmeeseen niin ihan tyytyväinen. Oliko Sapko odotettu? Oliko Mestisjoukkue odotetun kova vastus? No kyllähän se oli, että tässä on Jukurit on nähnyt parina päivän pelasivat täällä sekä viikko sitten se SKA Nevaa vastaan, että kyllä tietysti odottaa, että varmaan kovaa tulee ja meidän täytyy semmoista pelinopeutta täytyy vaan niin kuin nostaa, nopeuttaa sitä peliä paljon, se vie meidän pelaajia eteenpäin tätä joukkuetta. Ketterä on nyt pelannut 4 harjoitusottelua. 2 viimeistä on pelattu sarjatasoa ylempänä olevia tai niin sanottuja kovia joukkueita vastaan, VHL-liigan SKA Nevaa ja nyt Mestiksessä pelaavaa Sapkoa. Ilmeisesti nämä ottelut palvelevat hyvin valmistautumista tulevaan Suomi-sarjaan. No erittäin tervetulleet ottelut. Tämä on, kun sanoo yksittäisille pelaajille, nämä on hienoja pelejä, pääsee mittaamaan tasoa. Ja kyllä se niin valmentajana ja joukkueena nähdään, että mistä se vuotaa, jos se jostain vuotaa, mitä täytyy tehdä, mitä asioita painottaa tuolla harjoittelussa ja mitä kohti yleensä tässä tähdätään koko juttu. Tänään jalkeilla 4 ketjua ja 7 pakkia. Joukkue on nyt kunnossa. Terveystilanne on ilmeisesti aika hyvä. Terveystilanne on ihan hyvä. Kettusen Mikko on vielä pitempiaikainen polvipotilas, mutta Mikkokin tulee sieltä pikkuhiljaa mukaan. Sarjan alkuun jotakuinkin 3 viikkoa. Mikä on Ketterän ohjelma nyt tästä eteenpäin? Mitä asioita tehdään, mihin keskitytään? Minkälaiset mietteet valmentajalla tässä vaiheessa? Niin kuin sanoin, että tässä on näistä parista viime pelistä täytyy ottaa oppia ja tuonne pelinopeuden puolelle täytyy vielä tätä hommaa niin kuin painottaa. Mitä se tarkoittaa? Tietysti luistelu, mutta myös, että pystytään kiekolla pelaamaan nopeammin, tekee järkevämpiä, yksinkertaisempia ratkaisuja ja sitä kautta pysyy se paketti paremmin kasassa ja homma menee eteenpäin. No mites joukkue aloitti valmistautumisen tähän tulevaan kauteen aika aikaisin keväällä jo. 7.4. aloitettiin treenit ja sitten oli kesäloma omatoimijakso siinä. Ilmeisesti mennään aika lailla eri tavalla, mitä pari vuotta sitten, kun olit täällä viimeiksi valmentajana. No kyllä tietysti, että on taustat paremmassa kunnossa ja se mahdollistaa monia asioita. Ja täällähän on nyt on tavoitteet korkealla, halutaan jollain aikavälillä mennä tuonne Mestikseen pelaamaan, niin totta kai se muuttaa vähän tätä valmentamista, ennen kaikkea vaatimustasoa. Että kyllä se täytyy olla joka päivä, täytyy meillä olla ihan tapissa, että jos niin kuin johonkin halutaan mennä. Ja se on ollut hyvä. Joo. Kiitoksia haastattelusta ja tsemppiä jatkoon. Kiitos.